Myös lännen elokuvat ovat inspiroineet ihmisiä ympäri maailman vaalimaan harrastustaan. Suomalaiset Reno ja Anita tapasivat Ähtärin villissä lännessä vuonna 2000. Tämä kohtalokas tapaaminen johti siihen, että muutamaa vuotta myöhemmin pari juhli häitään villin lännen harrastajien vuosittaisessa Rendezvous-tapahtumassa. Olen tietenkin pikkupojasta vasten tykännyt inkkarista länkkäreistä. Kyllähän aina haetaan niin sanottua sitä roolihahmoakin. Monethan hakee sen tietystä elokuvista. Eli meidän roolihahmot, mitä me nyt käytetään tässä meidän harrastuksessa, eli puhutaan niin sanottua aliaksesta. Mun alias on Mad Dog Reno ja Anita on Wildcat Annie. Eli ne on ihan fiktiivisiä sillä tavalla, että ne on keksittyjä. Ja sitten varsinainen hääjuhla pidettiin täällä meidän, kun meillä oli Röykästään meidän yhdistyksen tämmöinen Rendezvous, isompi tapahtuma, mikä kaikki lännenharrastajat kokoontuu. Se oli vähän niin kuin ohjelman numerokin siinä sitten. Se, miten Anita luovutettiin siinä, oli sinänsä aika koomista ja hauskaa, niin siinä sen tilan omistaja toi Anita semmoisilla käsiraudoissa. Eli siinä oli kettingit, tai raudat tuosta ranteen ympälle, pitkä kettinki taluttaen toi morsiamen paikalle ja mä vapautin ja mentiin siitä rauhantuomarin eteen. Ja sitten kun rauhantuomari oli sanonut nämä kuuluisat sanat siihen loppuun sitten, niin sen jälkeen tuli sitten jumalaton pyssyn pauki. Sen takia me suunniteltiin aluksi, että meitä ei vihitä kirkossa ollenkaan, koska eihän siellä voi ampua. Siellähän ensinnäkin halkee ihmisiltä tärykalvot ja toisekseen, niin se taitaa olla laitontakin. Yksi mikä näissä hääjuhlissa menee pikkasen pieleen tänä päivänä on se, että useimmiten on vanhempien kustantamia, mutta vanhemmat ei välttämättä rupea miettimään, että hei hetkinen, tämä on näiden kahden ihmisen juhla. Se on niille se juhla tehty, ei vanhemmille ja vieraille. Niillä me päätettiin kanssa, että me halutaan se oma juttu, että siitä jää semmoinen mukava muisto.